Ik zeg, tak al gebed. Tak al gebed. Jo, viikset. Eli, episode number 2. Tää taas tehdään selkää. Ihan sattumalta sun selkäpäivä. Ensi jaksossa tehdään varmasti jotain muuta. Me aloitetaan selkäpäivä yleensä takakopäällä. Ja sit alta tekee selkäliikkeitä. Ja vaan se tekee, että saisi vähän takakopäällä ekstra rasitusta. Joten tänään takakopäliikkeenä on pekdekki laite väärinpäin. Oi voi voi. No mikä on? Oi voi. Joko Vatan on huijannut dietissä, se on syönyt mustia panterikarkkeja. Tai sit se on käyttänyt kylmägeeliä. Joo, käytin kylmägeeliä. Mä toi. Koskeeko siihen? Joo, ne on vähän semmoista. Kyykkäämisestä vähän. Sitä se voimailu teettää. Joo, näin. Viis seuraavasta 3. Eka sarjassa noin 20 toistoa. Sitten 3 vikasarjaa. Kolmes vikasarjassa sitten super heavy, eli pakko toistolla 8-10 täyteen. Me ollaan siirtynyt Vatasekasta se tosi low volume treenityyliin. Elikkä liian isot painot, liian vähän toistoja, erittäin suuret lihakset. Meillä on joku tällainen strategia nyt käynnissä. Katsotaan toimiiko. Jeppis. Vetoja vaan. Pari sarja takana. Alaselkä vähän väskä. Tehdään 100 kiloa tänään, se painaa ihan tarpeeksi. Tänään on raskasta. Nyt liikkuu. Noniin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joo. Timo's lower back is very weak today. We can't do heavy sets, but we do little bit kevyemmällä veitsillä tänään. My elbows is also very sore. So today we are... Yes, please. Eihän tämä laita tuon suomenkielisen tekstityksen, mitä se sanoo, katos. Jos joku nauraa ja luulee, että mä oli jotenkin vitsikäs äsken, tossa oli kyllä ihan kaikki mitä muuta englanniksi irtoa, että naurakaa vaan. Sitten alasella säästöliekki päälle, olemaan tuettuna. Tätä kanssa 3 hevisarjaa, sitten alta vetää ylhäältä päin, sitten meillä on kuhautuksia ja pohkeet. Me tehdään pohkeet 3 viikkoa tällä hetkellä. Nyt minä kuvaan, kun Timo tekee sarja. No niin. Muskeli Timo. No, Timo. Saksalainen Günther. Sieg Heil. Hyi. Siinä oli Timon sarja. Me ollaan 2 suoraa sarjaa ja viimeinen sarja pakko toistolla, joten sitä me ei voida nyt kuvaa, koska meillä on kameramiestä. Vai mitä? Jaha, tosta et kertoo mulle mitä. No mä päätin sen äsken. Jaa. 2, 4, 5 ja 3. Siihen 3. Kolme.
kaksi vielä. Ja viikaa. Noniin. Joo. Jes. Mennä. Jep. Yksellä. Enempää jaksa yhdellä kerralla auttaa. Mä ymmärrän. Okei. Kolme sarjaa kapeeta. Tosi raskaita. Nyt tulee mun vikasarja. Mä tein äsken 4+4. Elikkä 4 omaa ja 4 pakkotoistoa. Elikkä liian iso kuorma, liian vähän toistoja. Tää on meidän taktiikka. Pyritään siihen, ettei sarjeen aikana pudoteta painoa vaan. Niin, nyt ei tuu pakkotoistojakaan, niin joo, mä sitten keinun kuin pikkupoika tässä. Rajuu tekniikkaa käyttöön. Joo. Noniin. Älkää tehkö tätä koton. Ready. Viet. 3 4 5 6 7 Tosi hyvä. No kyllä sen alas sieltä ei, saa. Ei enää painanut rekkiä. Painoita. Siinä painaa punainen. Homo. Koska Test Diaries on komedia ja action sarja, niin tässä pitää myös huumoria. Joten tästä alkaa se huumoriosuus. Ei tätä tarvii selittää varmaan, kun vaan katsotte ja nauratte. Muuten toi on hyvä, mutta toi puristaa sormet lyttyyn toi puristaa naru. Puristaa sormia. Koko ajan. Vaatainen halusi tehdä tällaisen liikkeen, koska sen kyynärpää on pipi, mutta nyt on myös sormet pipi. Nyt on kaikki. Kuvaa. Joo. Eli olaanko haatukset alataljassa? Persekripsellä. Joo, toi itse saattaa auttaa niin sormi. Sieltä. Monesti Timo aina nauraa näille mun liikeehdotuksille, mutta sit sanoo liikkeen, eli vittu miten hyvä, tätä tehdään joka treenissä. Sit se teki aina yhdessä treenissä, tai sen jälkeen ihan paska. No sanotaan näin, että on hauskaa variaatio, että sä voit vähän hakee sitä kulmaa paremmin kuin vapaalla, mutta... Muuten ihan paska. Already. Nyt on treenissä selitty kotiin. Siinä on mun blenderi taas, elikkä smoothie käyntiin. Mä kokkaan kanat, riisit, pakkan kamat, lähden tien päälle pitämälle, tekee ohjauksia, mutta ennen sitä mulla on yksi palaveri, jossa me käydään ensiksi. Alrighty, ollaan saavuttu Espooseen. Hommasta autosta oli akku palannut, niin joudun ottaa vaimon auton. Alaselkä kiittää erittäin paljon tuota tunnin ajomatkaa helvetin huonossa asennossa, mutta nyt menemme palaveriin. Mä oon 5 minuuttia etuajassa, elikkä täydellisessä ajossa. Tää on vähän kuin lapsikarkkikaupassa. Kato, täällä on ihan vaikkee. Mä pääsin tänne takatiloihin. Mistä löydän vetoa tänne? Mä saan tätä tungettua mun taskuun ja mä noin huomaa tuolla. Kokeillaan.